No, aloitetaan siten, että lausutaan Namo Buddhaya. Namo Buddhaya, Namo Dharmaya, Namo Sanghaya. No, nyt aluksi luen teille erään tekstin, jonka on kirjoittanut Chan-mestari Yuanwu lähes 1000 vuotta sitten. Ja sen jälkeen kommentoin tätä tekstiä ja sitten on meditaatio. Ja tämän tekstin nimi on Täysi rauha. Se on itse asiassa kirje, joka on kirjoitettu jollekin hänen oppilaalleen. Valaistuneiden ihmeellinen polku on suora ja mutkaton. He yksinkertaisesti osoittivat suoraan ihmismieleen, jotta ponnistelisimme nähdäksemme sen todellisen luonnon ja saavuttaisimme heräämisen. Tämä mielen lähde on alun alkaen tyhjä ja tyyni, kirkas ja ihmeellinen, vailla pienintäkään häiriötekijää. Kuitenkin harhaisilla ajatuksillamme suljemme sen pois ja luomme tahroja ja tukoksia tähän esteettömään. Käännämme selkämme pohjimmaiselle, seuraamme tyhjänpäiväisyyksiä ja elämme typerästi kaavoihimme kangistuneina. Jos olet kyvykäs, et enää etsi ulkopuoleltasi. Saavut omakohtaiseen oivallukseen juuri siinä, missä olet. Harhaisten mielten väliaikaisten silmälappujen pudottua alkuperäinen virheetön havaitseminen on täysinäinen ja ihmeellinen. Sitä sanotaan mielen ja Buddhan samaisuudeksi. Tästä seuraa, että kerran oivallettu on oivallettu pysyvästi. On kuin saavilta putoaisi pohja, avaudut läpikotaisin, sulaudut tiehen, eikä mikään askarruta mieltäsi. Näet puhtaan ja tyynen ytimen, otat sen käyttöösi, etkä koe enää epäilyksiä. Yhden asian ymmärrettyäsi ymmärrät kaiken. Kun kuulet sanottavan, se ei ole mieli eikä Buddha, ja kun kohtaat suotuisia ja epäsuotuisia, hyviä tai pahoja tilanteita, sinetöit kaiken välittömästi mielen sinetillä. Kuinka voisi olla mitään itseä tai muita, mitään samaa tai erilaista? Kuinka voisi olla kaiken näköisiä sekavia tietoja ja näkemyksiä? Tällä tavoin muinaiset arvoisat saavuttivat vilpittömyyden ja astuivat totuuteen jokaisella toimellaan, jokaisessa tilanteessaan, jokaisella sanallaan ja jokaisella hiljaisuudellaan. 1000 menetelmää, 10 000 ovea ovat perimmältään samaa. Ne eivät eroa toisistaan. Se on kuin 100 000 eri virrat, jotka virtaavat kaikki suureen valtamereen. Kun luonnostasi oleilet tässä rauhantilassa ja voit soveltaa sitä käytäntöön läpikotaisella, kokonaisvaltaisella tavalla, olet polunkulkija, jolla ei ole enää mitään opittavaa. Vailla keinotekoista toimintaa ja pakkomielteisiä huolia. Vuorokauden 24 tunnin aika ei tuota mitään muunlaisia mielentiloja, etkä synnytä mitään eritteleviä näkemyksiä. Syöt ja juot ja pukeudut tilanteisiin mukautuen.
Olet tyhjä ja vakaa kaikissa tilanteissa, eikä koskaan edes 1000 vuoden aikana, etkä ole koskaan edes 1000 vuoden aikana herpaannut. Saavutettuasi tämän suuren keskittyneisyyden tilan, eikö se edusta suurta käsitteiden tuolla puolella olevaa vapautumista? Anna vain sen jatkua pitkään ja keskeytyksestä. Älä lankea sisäisen ja ulkoisen ja niiden välissä olevan erotteluun. Älä lankea olemiseen tai olemattomuuteen, tahraisuuteen tai puhtauteen. Lakkaa ja luovu välittömästi. Kun näet buddhat ja tuntevat olennot samanarvoisina, olet lopulta täydellisen rauhan ja autuuden tilassa. Nyt kun olet matkalla oikeaan suuntaan, on kyse vain tuon tilan ruokkimisesta, puhdistamisesta ja kypsyttämisestä. Jatka sen jalostamista ja täydellistämistä. Vasta sitten, kun olet 100 kertaa sulatettua, olet kuin 100 kertaa sulatettua hienojakoista kultaa, voit toimia opetuksen suurena astiana. No, tämä tekstikirja on kirjoitettu jollekin harjoittajalle, joka oli jo, voi sanoa, aika pitkällä harjoituksessa. Ja tässä korostetaan sitä, että valaistuneet opettajat, kuten Bodhidharma ja muut mestarit, niin he yksinkertaisesti osoittivat suoraan ihmismieleen, mielen perusluontoon. Ja tämä mielen perusluonto on tyhjä ja tyyni ja kirkas. Mutta harhaisilla ajatuksillamme ja kaikenlaisilla mielen myrkyillä, mielen tahroilla, niin me olemme sulkaneet sen pois, me olemme hämärtäneet sen pois. Ja siksi me ihmiset yleensä epäviisaasti. Mutta jos ihminen etenee meditatiivisella polulla, niin silloin hän ei etsi ulkopuolelta, hän ei etsi jumalallisista olennoista tai jostain ulkopuolelta totuutta, vaan hän kääntää valon sisäänpäin. Eli hän näkee sen, mikä hänen itsessään on hänen sisäpuolellaan. Hän näkee niin monet ajatukset, mielteet, harhaiset käsitykset ja minä samaistumiset. Ja silloin hän voi vapautua erilaisista esteistä. Ja näin hän avautuu läpikotaisin, hänen mielensä on avautunut. Meditaatio on juuri mielen avautumista. Meditaatio ei ole sitä, että sulkeudutaan, katsotaan omaan napaan ja sulkeudutaan ulkomaailmalta, vaan meditaatio on sitä, että avaudutaan sekä sisäiseen että ulkoiseen. Ja näin ihminen voi aavistaa puhtaan ja tyynen ytimen, mielen ytimen. Ja sitten tässä sanotaan, kun kuulet sanottavan, se ei ole mieli eikä buddha. Ja kun kohtaat suotuisia ja epäsuotuisia, hyviä tai pahoja tilanteita elämässä, sinetöit kaiken välittömästi yhdellä sinetillä. Tätä mielen sinettiä, sitä sanotaan, niin ei ainoastaan Tiibetin buddhalaisuudessa, vaan myös Chan buddhalaisuudessa kutsutaan nimellä Mahabudra. Se on kosmisen buddhan Vairochanan sinetti. Ja se viittaa perimmäisen ei-ehdollisen oivaltamiseen. Ja näin muinaiset mestarit ja myöskin voisi sanoa nykyiset mestarit, niin he
ovat astuneet totuuteen ja osoittaneet niin sen, mikä on todellista jokaisella toimellaan, jokaisessa tilassaan, jokaisella sanallaan ja jokaisella hiljaisuudellaan. 1000 menetelmää, 10 000 ovea perimältään ne eivät eroa toisistaan. Toisin sanoen dharman harjoituksessa on tuhansia menetelmiä, tuhansia eri lähestymistapoja, joita sanotaan dharman oviksi. Ja kaikki ne osoittavat siihen, mikä on perimmäistä luontoa, voi sanoa buddha-luonto tai nirvana-luonto. Ja kun ihmisellä on tämä oivallus, että on perimmäinen luonto, ei ehdollinen, joka on läsnä maailmankaikkeudessa jatkuvasti, niin silloin hän voi soveltaa tätä oivallusta käytäntöön. Ja se auttaa häntä elämään niin vähemmän takertuvasti. Ja hän voi välttää huonoja ja harhaisia mielentiloja. Ja niinpä mestari sanoo, anna vain tämän oivalluksen jatkua pitkään ja keskeytyksettä. Älä lankea sisäisen ja ulkoisen ja niiden välissä olevan erotteluun. Toisin sanoen sisäinen on se, mitä on meidän mielessämme ja sisällämme. Ulkoinen on se, mitä aistiemme avulla me näemme, kuulemme, koemme, kosketamme ja myöskin ajatusaistin avulla ajattelemme. Ja niiden välissä oleva viittaa näihin eri aisteihin. Buddhalaisuudessa puhutaan 6 aistista. Ja niin kun ihminen on tarkkaavainen, silloin hän näkee jatkuvasti niin sisäisen ja ulkoisen ja näisten aistien niin kuin toiminnan, miten ne liittyvät toinen toisiinsa jatkuvasti ja erottamattomasta. Ja niinpä mestari kehottaa. Nyt kun olet matkalla oikeaan suuntaan, on kyse vain tuon tilan ruokkimisesta, puhdistamisesta ja kypsyttämisestä. Jatka sen jalostamista ja täydellistämistä. Korealaisessa buddhalaisuudessa puhutaan alustavasta heräämisestä, jolloin ihmisellä on oivallus siitä, mikä on ei-ehdollista, mikä ylittää tämän ehdollisuuden maailman. Ja niin, tämä oivallus sitten vaikuttaa meidän harjoituksemme ja meidän elämäämme. Mutta niin, vaikka meillä on tämä oivallus, niin se oivallus ei merkitä sitä, että meistä tulee täydellisiä ja virheettömiä. Me lankeamme kaikenlaisiin mielen harhoihin jatkuvasti sen jälkeenkin. Mutta tätä perusoivallusta, niin sitä me voimme ruokkia. Me voimme puhdistaa mieltä ja kypsyttää perusoivallusta. Ja näin harjoitus jatkuu loppumatta. Eikä meidän tarvitse ajatella sitä, missä tilassa tai missä vaiheessa me olemme. Me vain harjoitamme sekä tyynyllä istuen tai kävellen ja myöskin jokapäiväisessä elämässämme. No nyt tämän jälkeen niin on puolen tunnin meditaatio. Ja meditaatiossa me harjoitamme tyyneyttä ja läsnäolevuutta, tarkkaavaisuutta.
Jos meissä ei ole tyyneyttä, niin me vain huomioimme sen, että tällä hetkellä ei ole tyyneyttä. Mieli harhailee tai on levoton. Jos ei ole tarkkaavaisuutta, me huomioimme, että nyt ei ole tarkkaavaisuutta. Ja sen jälkeen voimme nähdä, miten tarkkaavaisuus jollakin tavalla vahvistuu. Puolen tunnin meditaatio. Omistamme harjoituksemme kaikkien tuntevien olentojen hyväksi.